No niin, tervetuloa Sepa Jatkepajalle. Kuten ehkä tästä videostakin näkyy, niin täällä Suomessa nyt syksy saapunut ja se on mitä oivallisinta aikaa hommata talviautoja. Meikälähän on tuolla omalla 36 ajellut nyt pari talvia tässä näin, mutta jos katsoo edellisen penkkivideon, niin siinä oli pientä moottorissa alkoi olemaan häikkää ja sitten siinä on kaiken muuta pientä alkavaa ruostevauriota ja mitä niissä normaalistikin on, niin ajattelin pistää tänä talvena se telakalle ja sitä varten piti hommata talviauto itselle sitten, ihan oikea talviauto, eli mitä mä hommasin. No sehän on tämmönen kunnon hinnat alkaen malli 520 E39. No miksi mä tuon sen E39 hommasin, kun yleensä jotakin E36 tai E30 hommataan talviautokseen, niin ihan vaan sen takia, että ne nyt sattuu olemaan ihan parhaimpia autoja ajaa, mitä Pemarilta on tarjolla, ja tällä hetkellä niiden hinnat on aivan nollissa, että minä tästäkin yksilöstä maksoin karvan päälle 1000 €, eli ei juuri yhtään mitään. Ja toki se on nyt karvalakki ja 520, mutta onpa se tää kutoskoneella ja ei mitään järjettömiä vikoja ole. Ja varmaan joku siellä ihmettelee, että miksi mä oon tämmöstä perus E3 tekemässä videota, millä on ajatellut vaan talven ajella, niin tässä nyt sattuu olemaan kaikki ihan perusviat, tai melkein kaikki perusviat, mitä tämmöisessä E3 on, niin ajattelin tehdä tämmöisen videon, miten sitten näitä perusvikoja pystyy helpolla ja halvalla korjaamaan. Eli tässä nyt ensinnäkin kone ei käy kunnolla, se vähän tärähtävällä lähtee käyntiin ja vähän siellä huonosti rykkii ja kaikki vedot on poissa siitä ja antaa jotakin pientä vikakoodia siellä ja ohjausteostin pumppu ääntää ja vuotaa ja sisäpuhali ääntää siellä, että oikeasti se meni ihan kokonaan mykäksi, niin se pitää vaihtaa ja ulkolämpötila-anturi näyttää -40 ja airbag-valo pallaa siellä ja melkeinpä puuttuu enää vaan ABS-valo pallaa tuossa noin perusvioista, mitä sattuu olemaan, niin ruvetaanpa noita vikoja sillä seuraavaksi nyt korjailemaan järjestyksessä. Pitää varmaan aloittaa tuosta itse sisäpuhaltimessa, koska se nyt ei pelaa ollenkaan ja niin kuin täällä näkyy, että täällä on melkein nollassa, niin se on lasituudussa samalta kun lähtee ajamaan, niin se pitää ensimmäisessä korjata pystyä tällä autolla ajelemaan. Niin ruvetaanpa katsomaan niitä. No niin, nyt ollaan täällä meikäläisen ahtaassa kotitallissa sisällä ja tää ostin Iipestä tämmösen käytetyn, mutta ehjän tuulettimen moottori ja tämä tosiaan pitäisi tuonne sisälle saada iskettyä ja miten se onnistuu, no tämä koko helvetin koelauto pitää tästä näin purkaa pois ja se ei mikään ihan pikkuhomma oo. En tiedä, jos jotkut tietää miten nämä P-Marit on kasattu, niin ne ottaa ensimmäiseksi tämä tuulettimen moottorin tällään ja sitten robotit rupeaa tähän lätkimään auto-osia päälle, niin sen tietää, että se on tuolla keskellä. No, ei nyt ihan oikeesti, mutta sitten ainakin tunnustaa, että niin vittumassa paikassa tuolla no, se on se puhalli, mutta eikä siinä tarvitaan sitä koelautoa repimään auki ja katsomaan, että mistä me saadaan vaihdettua tämän näin. Eli tämmönen koelauvan purku nyt saattaa tunnustaa jostakin aika isoltakin projektilta varmasti vaan. Ei nyt loppuksi homma pieni on mikään aivan valtava operaattori. Mulla kävi niin about pari tuntia tuon koelauvan purkuun ja puhaltimen vaihto, että ei tähän lopuksi sen pitempään aikaa mennyt. Yksinkertaisesti vaan tuolla koelavan alla olevat paneelit irrotellaan, listat irrotellaan, mittarista irrotellaan ja sen jälkeen melkeinpä tuon koelavan yläosan saa ruoattua pois ja nostettua pois paikaltaan ja pääsee puhaltimen vaihtamaan. En tämän tarkempaa ohjata tästä nyt tee, koska täällä YouTubessa ne olevan useita muitakin videoita, miten vaan tehdään. Mä linkkaan tuosta vaikka yhden, missä voilla oli mennyt 5 tuntia tämän tekemissä. En tiedä, onko ne juonut kaljaa vai mitä sen koko ajan siellä, mutta siinä kertaa aika hyvin mitä pitää irrottaa ja mitä ruuja löytyy mistäkin, niin se saattaa helpottaa tätä hommaa, jos oikeasti itse rupassa tekemään tätä. No niin, siinäpä se moottori on nyt vihdoinkin esillä ja tämä näyttää niinku hirviä rikkinäiseltä, että laakerit ei tai olla väljänä ja siivetkin on sinänsä ehjänä tiedä, että tämä hirveätä jurinaa piti, mutta tämä tosiaan jurisi ja sitten tämä välillä sammuli ihan kokonaan, niin
Täällä näyttäisi paljon olla tästä mustaa pölyä, että liekö ihan vaan sitten hiilet loppunut tästä moottorista. Veikkaisin, eli, mutta on kyllä vissiin halennut tuo komponentti tuosta keskeltä. Että en tiedä, mutta vaihdetaanpa tämä ja pitää varmaan pistää sen verran paikalle, että pystyy kokeilemaan, että se uusi pelaa kunnolla, niin pistää takaisin läjiä. Että, mutta ei muuta kuin nämä 3 ruuvia tästä auki ja vaihtaa uutta tilalle ja kokeillaan sitten, että se pelaa ennen kuin pistää takaisin kassaan. No niin, pelaa. Ei muuta kuin virrat pois ja sitten kasataan loppuun. Jep, ja puhelin tosiaan nyt toimii, niin ei muuta kuin koelatavan kassaan samassa järjestyksessä ja sillä selvä. Kuten huomasitte, niin tuossa vielä kokeilin, että puhelin varmasti toimii ennen kuin rupean kasaamaan koelavaa. Nyt on aika tympiä todeta, että puhelin ei pelaakaan sitten, kun on koelalta kasattuna vasta siinä vaiheessa. No ei se nyt ihan täydellisesti pelannutkaan tämän operaation jälkeen, vaan vaikka muut ongelmat hävisi, niin se puhelin vähän silloin tällä vielä pätki edelleen. Niin totesin, että tuo puhaltimen etuvastus, eli NS-siili oli vielä rikki, niin sen vielä vaihtelin tuonne oikealle puolelle, mistä se löytyi. Eli pari verhoilua pitää poistaa, niin kuin tuossa näkyy, ja sen jälkeen vaan liiti irti ja klipsi auki ja saa veettyä sen siilin pihalle. Ja joissakin vissiin vielä pari ruuviakin siinä siilin kiinnityksessä kiinni, mutta tässä ei ole muuta kuin vähän klipsiä vääntää ja tempaa pihalle, niin ei mennyt monta minuuttia vaihtaa tuo siili vielä lisäksi sinne. No niin, sitten seuraava ongelma, eli tuo, niin kuin huomaatte, niin tuo ulkolämpötila näyttää -40 ja yleensä se aiheuttaa ihan vaan että tuolla on tuo puskurin etunurkassa tuo anturi, mikä on tuolla ulkolämpötilaa, niin se on varmaan se muovi, missä se on kiinni, niin se on kavannut matkan varrella ja sitten se on johot poikki ja se anturi kadonnut johonkin, niin katsotaanpa se seuraavaksi tästä. No niin, katsotaanpa tänne näin ja joo, kyllähän aika lailla oikein arvasi, eli tuolta kaivetaan esille. Niin. Siellä se liiti on näköjään aika lailla sökönä ja anturi kadonnut johonkin, mutta mulla on ihan ratkaisu tähän näin, eli ostin jo ennakkoon tämä liittimen johon pätkineen, niin pitää vaan tämä nyt tilata tuonne paikalle ja sillä selvä, niin pitää sitä ulkolämpötilaanturin pelata sitten sen jälkeen. No niin, sehän pelaa kuten pitää, -10 näyttää tällä hetkellä ja se on nyt mitä täällä ihan oikeastikin on pakkasta tällä hetkellä, niin sehän pitää paikkansa, eli korjaus oli nyt onnistunut. No niin, ja sitten kun kertoo talviauto kyseessä, niin totta kai talvirenkaatkin pitää olla ja tässä tuli mukana nämä perus E3 15 tuumaiset peltivanteet, tai jos joku katsoo nyt tarkemmin, niin noin, se on melkein puoli senttiä vahvaa matskua tuosta, eli ne on oikeasti alumiinivanteet, vaikka näyttääkin peltivanteelta, niin
Nämä itse ainakin tykkään näistä, koska nämä on erittäin kevyet verrattuna peltivanteisiinkin ja todella kevyet verrattuna niin ihan normaali aluvanteisiinkin, niin siksi antaa nyt tämä olla ja totta kai ne tuli tässä mukana, niin erittäin hyvät siinä kannalta, että vaikka onkin rumat, niin minä näitä nyt käytän tässä näin. Ja sitten vinkkinä, että jos joku tarvitsee johonkin rata-autoon tämmöisiä 15-tuumaisia kevyitä alumiinivanteita, mutta ei ole paljon rahaa ostaa kalliita, niin hommaa tämmöiset E39 alumiinipeltivanteet, niin on halvat ja kevyet ja varmasti toimii radalla erinomaisesti, jos tämmöisiä tarvii. Niin ihan tällä vinkkinä. Niin, joka tapauksessa tämmöiset tässä näin alussa tuli mukana, mutta niin jos katsotaan tänne, niin hei, kyllä täällä saa aika hyvä mielikuvitus olla, että täältä nastoja löytää. Täältä vaikka myyjä sanoo, että näillä ajaa talven taikka 2, niin kyllä minä uskalla ajaa metriäkään tämmöisellä talvirenkaalla. Että periaatteessa täällä on uudet kumit tonne paikalle. Ja nyt varmaan enemmän näitä videota seurataan, että luulen, että seuraavaksi ruvetaan käsivääntämään kumia paisa paikaltaan, mutta hei, meillä on kuule täällä nykyään ihan oikea rengaskonekin. Elikkä tämmönen laitos. Täällä on näköjään Petrikin osakasa täällä Enstalavia ottamassa. Mä en itse asiassa tiedä mitä täällä on. Tällainen pikkunen. Joo, ne on sitten jonkun muu jakso aihe nuo tuossa noin, mutta joo, rengaskone tosiaan on meillä ja minä nyt tiedä. Mä en oo tainnut sitä käyttääkään, mutta eiköhän se selviä mitä tää toimii. Kokeillaan ährätä tällä näin. Ja kuten varmaan tiedätte, niin suomalainen mies ei käyttöohjekirja kato ennen kuin kaikki menee ihan vituksi, niin ei me katsota nyttenkään ja kokeillaan se saa taas renkaat vaihdettua tuolla noin. Sitten jokainen on käyttänyt oikeasti rengaskonetta ja nyt naura mulle, kun mä tätä harjoittelen käyttämään tätä vehettä. Mitä? Sammala. No niin, ja nyt kun meillä on kumit poissa, niin tässä onpa uudet kumit. Ja tilasin kuule ihan Virosta tämmöset hankookin tänne alle, niin ei maksanut kuin joku 50 kappale, mitä nämä maksaa nämä renkaat. Että vaikka nyt vähän saattaa olla jollakin stereotypioita, kun Virosta ostetaan jotain, mutta kyllä sitä tuli ihan oikein tavaraa eikä mitään halkoa tupakia paketissa tai jotakin muuta. Kyllä se vähän surettaa, että mikä pannahpo. Minkä ne on laittanut sinne? Kakkas ne on vastaavaa, niin. Pyörätettäpä nuo tuonne päälle seuraavaksi.
ja valot ja kaikki ihan perseellä, niin takanointiluukusta katsoin johtoisen ja purki, niin kaikki saatana johon poikki. Millekään mulle kun suvuvalolle tullut viistaan. Pikkusen lameen kuuluu. No niin, sepä on siinä paikalla ja sitten katsotaan seuraavaa ongelmaa, mikä hankaloitetaan melkeinpä estää tämän talven yli, eli nuo ajovalot, mitkä paljossa olevan harvinaisen huonot tässä näin. No niin, ja että näette kuinka huonot nämä valot oikeasti tässä on. Tässä vasemmalla on tämä meidän farkku, jossa on todella hyvät faceliftin valot, ja tuolta pitäisi näyttää tuo valokuvio ja kirkkaus ja kaikkia muuta. Katsotaan nyt tässä meikä ostoksessa sitten, että kuinka huonot valot tässä näy, että otetaan tämä valot päälle, eli nyt olen fiksannut tämän kaikki kamera-asetuksen, eli ei pitäisi valosusta mikään vaihtaa, niin käännetään nyt tonne oikealle näihin meikä auton valoihin, eli tadaa! Ei minkäänlaista kuviota ja kaikki valo leviää tonne. Vittu, että tuo on oikeesti huono, että ei mikään ihme, että ei näe yhtään miltä. Tuollainen terävä kirkas valo pitäisi olla ja nuo saatana humistelee ihan mihin sattuu vaan himmienä tuolla, että näitä vielä. Niin. Ehkä tuo kertoo kaikesta parhaiten, kun nyt tuolla hätävilkut päällä ja hätävilkut palasee seinää paremmin mitä nuo ajovalot, niin voitte kuvitella kuinka vitun huonot nuo valot on. niin. Vaihdetaanpa uudet sinne. No niin, minä mukaan silloin ostaessa katsoin, että tässä olisi ollut ihan hyvät valot, että joku on vaihtanut uudet tämmöiset lasit tähän umpioiden päälle, että pitäisi nähdä ihan kunnolla vaan. Eipä sitä sitten tuolla valossa olla huomannut, että nuo valot ei näytä ollenkaan. Ja nyt varmaan ehkä se kamerakin näkyy, kun zoomataan tuonne noin, niin syy miksi sitten näillä valoilla ei näe yhtään mihinkään, niin noissa umpiossa on kaikki kromit lähtenyt jo tuolta sisäpinnalta pois, eli ei nuo heijastinpinnat pelaa enää ollenkaan. Eli nuo on käytännössä entiset nuo valot, että pitää laittaa uudet valot sinne tilalle. Ja se E3 valoissa yleensä on tosiaan vikana, että nämä umpiot jo niin kiveen iskemillä, että sen takia näillä valoilla yhtään mihinkään. Tästä ihan vaan tuo sisällä, missä nuo heijastiumpiot on, niin se runko, että se on niin, mitkä se tapit kannattelee sillä, että ne on poikki, niin senkin yleensä huomaa täältä, kun ottaa kiinni. Ja niin yleensä tosiaan tilanne on just tämä näin, että nämä on niinku täysin irti poikki heiluu täällä näin. Nämä toki on helposti korjattavissa, koska noita itse kannatin tappaja saa uusia vaikka IP:stä hommattua tuonne, mutta tässä on tosiaan nuo heijastiumpiot täysin pilalla, niin napatapa uudet valot tänne paikalle. Ja se onnistuu helposti, eli täältä näkyy tuolta. Ja siellä ei ole ruuvia paikallaan. No niin. Eli täältä pitäisi 2 ruuvia auki, liittimet auki ja tästä päältä nämä 2. Nämä näin auki, niin lähtee valot irti ja napata uudet paikalleen. Ja tässäpä sitten olisi nämä uudet valot, mitkä tonne pitäisi pistää paikalle. Eli ei nyt saatana uusia raskit tämmöisen laittaa, mutta ostin IP:stä tämmöiset TYC-merkkiset kopio prefestit valot, eihän tämmöisen vanhan rommuun viitti mitään facelifti-valoja laittaa muutenkin niin pappamalliin näyttää vähän takerelta. Niin tämmöiset vanhat samanlaiset pre-facelifti-valot, niin kuin tuossa onkin, niin varmasti ne oikein hyvät. Ja nämä on halvemmatkin mitä ne facelifti-valot. Ja olin sen verran turvainen, että otin parikymppiä kalliimmat, missä on ihan kattokaa nyt porkkanavilikut, herran jumala. Siis nyt saatana pitää vanhassa autossa porkkanavilikut olla. Kaikissa uusissa autoissa on kirkkaat vilikut, niin niihin on niin kyllästynyt, että tämmöiset porkkanavilikut näyttää oikein hyvältä. Niin olin tosiaan sen verran turhamainen, että maksoin 20 enemmän, että sain oranssilla vilikulla olla taloon. Ja katsotaan nämä paikalle, että näyttää oikein hyvältä, vaikka kopiot onkin.
luulisin näkevän. Epästäpä täältä liittimet irti. Noin. Oi ai. Liittimet irti ja sitten nämä 4 ruuvia, tai tässä tapauksessa 2 ruuvia. Se valo lähti siitä. Ja E3-eseessä on muistettavaa siirtää tämä muovikisko täältä alta uusiin valoihin mukaan. Eli täältä klipsillä pois ja noin ja vissiin täältä pohjastakin vielä vähänkin. Täältä näin napsutella. Tuo irti ja siirretään tonne uuteen valloon se mukaan. No niin, ja onhan ne liian hienot valot tähän autoon. No niin, siinäpä ne alkoi ollakin, mitä nyt tällä kertaa tehty. Seuraavassa osassa katsotaan sitten noita moottoriongelmia. Niin ne on jäänyt vähän viimeiseksi, koska ne ei ole tämän autolla ajamista estänyt, mutta tehdäänpä ne sitten seuraavassa jaksossa.